Seuraavaksi sitten meikäläinen kävisi teidän kanssa läpi sitä, että millä tavalla kokonaisketterä istuu erittäin monimutkaisiin hankkeisiin, kuten tässä nyt vaikka ERP-hankkeeseen. Ja mä käyn ihan niin kuin muutaman asian tässä läpi. Kyseessä on väkisinkin pintaraapasu, mutta aloitetaan ensin ihan siitä, että minkä takia nimenomaan kokonaisketterä. Käydään sitten läpi muutama keskeinen periaate, jotka liittyy monimutkaisten hankkeiden johtamiseen. Ja sitten käydään läpi muutamia ehkä tämmöisiä niin kuin ratkaisun avaimia ja yritetään sitten lopussa vielä kiteyttää koko show. Muistutuksena vielä tosiaan, että jos tulee tässä mun setin aikana jotain kyssäreitä tai kommentteja mieleen, niin rohkeasti vaan sinne chattiin, niin yritetään jättää tuohon loppuun muutama minuutti niiden kyssärien läpikäymiseksi. Mutta alright, eli aloitetaan ihan siitä, että minkä takia nimenomaan kokonaisketterä toimii tämmöisissä monimutkaisissa hankkeissa niin kuin ERPit. Ja kyllä se on niin, että tämmöinen ikään kuin perinteinen ketterä on tarkoitettu nimenomaan kehitystiimeille. Ja kehitystiimeissä oikeastaan maailman sivu on jo ihan arkipäivää tämmöiset Scrumin kaltaiset sprintteihin perustuvat, lyhyisiin toimiviin iteraatioihin perustuvat käytännöt. Mutta onhan se niin, että tämmöinen hanke on kokonaisuus. Pelkkä tiimitason ketteryys ei riitä. Myös esimerkiksi hankkeen johtamisen täytyy toimia ketterästi ja sen täytyy toimia jollain tavalla synkronissa niiden kehitystiimien kanssa. Ja sivuten nyt myös sitä, mitä Teemu tuossa äsken puhui, niin erityisesti tämmöisissä ERP-hankkeen kaltaisissa hyvin monimutkaisissa rupeamissa sisältötyön merkitys korostuu ihan äärettömästi. Eli siihen täytyy kiinnittää valtavasti huomiota ja siihen mäkin myös muutamalla seuraavalla kalvolla keskityn. Mutta lisäkaneettina vielä se, että myös muutosta voi johtaa pala kerrallaan. Ja tämmöisessä erityisen monimutkaisessa hankkeessa se on jopa suotavaa, että tämmöiset niin kuin Big Bang-tyyppiset transitiot on melkoisen riskaabeleita ja tämmöisissä monimutkaisissa pitkäkestoisissa hankkeissa myös sitä muutosta kannattaa johtaa pala kerrallaan. Eli tämän koko kupletin täytyy toimia kokonaisuutena ja siinä ei pelkkä tiimitason, toteutustiimitason ketterä menettely auta. Aloitetaan nyt ihan sitten tämmöisestä niin kuin ketterän hankkeen keskeisistä periaatteista ja lainalaisuuksista. Ja lähdetään ikään kuin siitä, että perinteisessä hankkeessa, jossa me rakennetaan jotain valtavaa laajaa kokonaisuutta, niin me tyypillisesti investoidaan hyvin pitkään, että me ikään kuin kaivetaan tämmöistä arvokuoppaa, jos voisi näin sanoa. Ja sitten joskus tämmöisen Big Bang käyttöönoton aikoihin me aletaan toivottavasti nauttia sitten meidän tuotosten arvosta. Kun taas ketterässä hankkeessa meidän tavoite on, että ehkä tämmöisen niin kuin alun arpomisen tai vaikka ympäristöjen perustamisen ja näin päin pois tämmöisen alkuinvestoinnin jälkeen, me saadaan nauttia siitä hankkeen tuotosten tuottamasta arvosta ikään kuin koko sen hankkeen elinkaaren ajan. Ja kyllähän se on tästä jo ihan selvää, että kumpi on oikeastaan hankkeessa kuin hankkeessa se tavoittelemisen arvoinen polku. Ehkä tämä ensimmäinen keskeinen periaate ERP-hankkeessa on se, että meidän täytyy rajoittaa eräkokoja. Äsken puhuttiin arvopaketeista, niistä mä puhun kohta lisää. Toinen keskeinen periaate on, että meidän täytyy pystyä hallitsemaan keskeneräistä työtä. Eli me ei voida aloittaa kaikkea kerrallaan, vaan meidän täytyy pystyä rakentamaan näille pienen eräkoon palasille arvopaketeille semmoinen jonkinlainen järkevä sekvenssi, että ne soljuu, että ne virtaa tehokkaasti ja että niitä tuotoksia tulee ajasta aikaan. Ja viimeisenä ehkä kuitenkin melkeinpä tärkeämpänä on tehokas vuorovaikutus koko hankkeen ajan. Eli on oltava sellaiset käytännöt, jotka tukee sitä, että on yhteinen tilannekuva, voidaan tehdä päätöksiä nopeasti, niin kuin tuossa Mäkelänkin Teemu aiemmin jo sanoi, ja pysyy ikään kuin se kokonaisuus hyppysissä joka ikisellä tekemisen tasolla. No, lähdetään liikkeelle siitä sisällön tavallaan keskeisimmästä ongelmasta, ja sehän on se, että meillä on käsillä tämmöinen valtava järjestelmä, jolla on lonkerot vähän niin kuin joka paikassa, ja meillä on vähän niin kuin tämmöinen norsu, ja haasteemme on sitten syödä se jotenkin järkevästi. Ja tähän lentävään lauseeseen totta kai vastaus on, että se norsu syödään pala kerrallaan. Mutta ehkä mun mielestä semmoinen hauskempi vertauskuva just tämmöiselle ERPin kaltaiselle
järjestelmälle on Ameba. Eli se on vähän tämmöinen hähmäinen ja monimutkainen kokonaisuus, joka on vähän niin kuin siellä täällä. Ja ehkä sitten tähän samaan hengenvetoon on todettava, että kyllä se palastelu, kyllä se sisältötyö lähtee siitä, että meidän täytyy ottaa joku järkevä arkkitehtoninen kanta tähän ERP-järjestelmään. Toivossa Teemu mainitsi äsken tuossa muun muassa arvovirran. Mä puhun tässä business-prosesseista. Et ehkä yksi hyvin järkevä tapa lähteä palastelemaan, lähteä vähän rajaamaan sitä ERP-amebaa, on tunnistaa sieltä ERPistä semmoisia toiminnallisuuksia, semmoisia kyvykkyyksiä, jotka yhdessä jollain tavalla mahdollistaa jonkun business-prosessin. Et on se vaikka sitten tuotteen toimittaminen, on se vaikka sitten jonkun esineen sisäänluku inventaariin tai on se vaikka sitten laskun lähettäminen, niin yritetään tunnistaa sieltä ERPin kyvykkyyksistä joku semmoinen polku, jonka yhteispeli mahdollistaa jonkun business-prosessin. Ja siinä meillä on jo aika järkevä osakokonaisuus, jota on helpompi käsitellä kuin tämmöistä hähmästä, amorfista amebaa. No jos me halutaan mennä vielä pidemmälle, niin kuin meidän ehdottomasti kannattaa, niin meidän kannattaa miettiä, että voidaanko me kenties tästä business-prosessin mahdollistavista palasista tai kyvykkyyksistä eristää vaikkapa muutama. Et sanotaan, että onko meillä vaikkapa joku laskun lähetystoiminnallisuus ja onko meillä vaikkapa jonkun käyttöasteen mittaustoiminnallisuus sellaisia, että ne on esimerkiksi teknisesti kohtalaisen helppo eriyttää muista toiminnallisuuksista vaikka rajapintojen keinoin. Toisaalta me voidaan katsoa myös, että onko meillä jotain toiminnallisuuksia, jotka on täysin itsenäisiä, eli joilla ei ole mitään vahvoja sidonnaisuuksia tai riippuvaisuuksia mihinkään muihin toimintoihin. Että tämmöisestä nyt yhtenä semmoisena tärkeähkönä esimerkkinä voi olla vaikka jonkinlainen ERPin pohjalla oleva data-allas tai joku muu tämmöinen ikään kuin yksittäinen persistentti tietovarasto, josta sitten se koko ERP kenties ammentaa. Et voidaanko me ihan selkeästi eriyttää joku oma kokonaisuutensa siitä ERPistä täysin itsenäiseksi. Ja kun me ollaan tehty tämä taustatyö, kun me ollaan analysoitu, kun me ollaan tarkasteltu sitä meidän nyky-ERPin nykytilannetta tästä vinkkelistä, mitä kyvykkyyksiä siihen kuuluu, millaisia toiminnallisuuksia se sisältää, joita me voidaan kenties eristää jollain tavalla muista, niin siinähän meillä on sitten olemassa rakennuspalikat uudelle ERPille. Eli sitten näiden kyvykkyyksien, näiden toiminnallisuuksien uusiminen yksi kerrallaan rajapinta-ajattelua noudattaen muodostaa sen uuden ERPin. Ja tässä mä voisin vielä paneutua tähän, että jos me kyetään tuottamaan siihen meidän uuteen ERPiin, uuteen monimutkaiseen järjestelmään, näitä ikään kuin tämmöisiä yksittäisiä komponentteja, yksittäisiä palveluita, niin rajapintoja hyväksikäyttäen uuden ja vanhan välillä me mahdollistetaan myös esimerkiksi rinnakkaiskäyttö, jolloin me voidaan todella hyödyntää meidän uusia komponentteja ja meidän vanhoja komponentteja yhtä aikaa sekä myös vertailla niiden suorituskykyä, vertailla niiden tuottamaa arvoa ja tehdä parempia päätöksiä sitten tämän hankkeen edetessä. All right. No, tämä johtaa sitten siihen, että tämmöinen ehkä keskeinen struktuuri, miten tämmöistä ERP-hanketta kannattaa johtaa, keskittyy kahden portfolion ympärille. Eli ensinnäkin meillä on nämä ERP-kyvykkyydet. Me ollaan pilkottu siitä meidän olemassa olevasta ERPistä jonkinlaisia osakokonaisuuksia, jotka kaikki mahdollistaa jotain bisneksen kannalta merkityksellistä tai tekee jotain muuta hyödyllistä. Me dokumentoidaan ne huolellisesti jonkinlaiseen tämmöiseen salkkuun. Tässä on meidän nippu ERP-toiminnallisuuksia. Me luodaan vaikka jonkinlaiset templaatit, joihin hyvin yksinkertaisesti käydään kirjoittelemassa, että mitä se laskutussysteemi oikein tekeekään, mitä se inventaarisysteemi oikein tekeekään, mitä se varastonhallinnan mobiilipäätelaite oikein tekeekään. Ja tässä on erityisen tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että kuitenkin kun se ERP toimii kokonaisuutena, niin meidän täytyy todella dokumentoida näiden kyvykkyyksien väliset rajapinnat ja ymmärtää ne riippuvaisuudet, jotka sitten mahdollistaa sen business-prosessin tuohon äskeiseen kalvoon viitaten kokonaisuutena. No, Teemu puhui äsken arvopaketeista, ja
kun me sitten halutaan tehdä muutoksia näihin ERP-kyvykkyyksiin, sanotaan, että vaikka me halutaan korvata tämä yläkulman varastonhallintakyvykkyys uudella, niin me lähdetään rakentamaan niitä arvopakettien keinoin. Eli joka ikinen työ, joka tässä ERP-hankkeessa tehdään, kuvataan tämmöisen selkeästi konseptoidun muutaman kuukauden mittaisen arvopaketin keinoin. Ja silloin tämä kaikista oikeastaan olennaisin hankkeen johtamisen työkalu ja tämä hankkeen johtamisen ajattelutapa näissä ERP-hankkeissa, niin kuin muissakin hyvin monimutkaisissa hankkeissa, hyvin isojen järjestelmien kanssa toimivissa hankkeissa on se, että me hallitaan kumpaakin portfoliota, me hallitaan kyvykkyyksien elinkaaria, me pidetään huoli, että kun me korvataan jotain vaikka olemassa olevan järjestelmän kyvykkyyttä uudella kyvykkyydellä, niin me osataan ajaa se vanha kyvykkyys alas samalla, kun me ajetaan uutta kyvykkyyttä ylös. Ja me osataan kuvata näiden toimien vaatimat kehitystehtävät ja muut tehtävät, tutkimustehtävät, testaustehtävät, kaikenlainen työ, joka siihen ERP-hankkeeseen liittyy arvopakettien keinoin. Eli me hallitaan sekä kyvykkyysportfoliota että arvopakettiportfoliota ja pidetään huoli, että niillä on selkeä suhde toisiinsa. Jonkinlainen muutos kyvykkyyden elinkaaressa, jonkinlainen muutos kyvykkyyden toiminnassa tulisi aina aiheuttaa arvopaketin ja päinvastoin. Kun me ollaan toteutettu joku arvopaketti tai kun me lähdetään kehittämään jotain arvopakettia, niin sen tulisi aina näkyä sitten jonkinlaisena muutoksena tässä meidän ERP-kyvykkyyssalkussa. Lähdetään sitten pureutuu ihan lyhkäisesti siihen, että miten käytännössä tämmöistä isoa, monimutkaista, ketterää hanketta voi johtaa. Ja kyllä se kaikki lähtee siitä, että visualisoidaan se työ, tehdään ikään kuin tästä yhteisestä tilannekuvasta ja sen yhteisen tilannekuvan ylläpitämisestä helppoa. Ja tässähän niin kuin olennainen työkalu on arvopaketti Kanban. Ja mitä tulee vaikka tämmöiseen ERP-hankkeeseen, jossa me ollaan purettu se ameeba kyvykkyyksiin, joilla on joitain relaatioita, joilla on joitain riippuvaisuuksia ja rajapintoja keskenään, niin avataan vaikka kullekin kyvykkyydelle sitten vähän niin kuin tämmöinen oma uimarata. Eli pidetään huoli siitä, että kutakin kyvykkyyttä koskeva työ on selkeästi näkyvillä ja niiden painotuksia voidaan vaikka säätää keskenään. Ja kun me lähdetään sitten johtamaan tämmöistä hanketta tämmöisen visualisoinnin avulla, niin kaiken A ja O on se, että meillä on poikkitieteellinen ohjausryhmä, joka kokoontuu säännöllisesti tämän saman tilannekuvan ympärillä. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi monitoimittajahankkeessa meillä täytyy olla ihan tämmöinen operatiivinen elin, joka vaikka viikoittain tai vähintään parin viikon välein käy kurkkaamassa, että missä meidän arvopaketit menee, tekemässä olennaisimpia päätöksiä arvopaketteja esimerkiksi prioriteetteja koskien ja myöskin kuulemassa oppeja ikään kuin kentältä, että jos me ollaan vaikkapa jo nauttimassa tai johtamassa jonkun arvopaketin hyötyjä, johtamassa jotain muutoksia, niin pidetään huoli siitä, että kaikki sieltä saadut opit voidaan sitten jalkauttaa näihin muihin arvopakettiaihioihin. No, yksi olennainen päätös, jota tämä ketterä ohjausryhmä joutuu jatkuvasti tekemään, on jonojen hallintaa ja priorisointia. Eli tuossa niin kuin Teemukin puhui, niin meillä täytyy olla jatkuvasti selkeä käsitys siitä, että mikä on just nyt se meidän kaikista tärkein tavoite. Eli esimerkiksi vaikkapa nyt me voidaan kokea, että meidän aivan kriittisin uudistuksen kohde on esimerkiksi talousjärjestelmä. Niin silloin me voidaan pitää tämä ERPin talouspalikka ikään kuin kyvykkyytenä A ja pitää huoli siitä, että suurin osa arvopaketeista, joita meillä on käynnissä tämän koko hankkeen näkökulmasta, jotka niin kuin rasittaa tämän koko hankkeen resursseja, liittyy kyvykkyyteen A. Ja yksi kätevä keino ohjata tätä ihan konkreettisella tasolla on se, että annetaan ihan tiimitasolla allokaatioita kaikkien näiden kyvykkyyksien kesken. Et meillä voi esimerkiksi olla sellaisia tiimejä, jotka kykenevät tekemään vaikkapa sekä taloushallintaa että inventaarihallintaa.
Ja annetaan tämmöiselle tiimille vaikka hyvin selkeä ohje, että joka ikisessä sprintissä, joka teillä on, saatte poimia 2 taloushallintaan liittyvää tehtävää ja 1 inventaariin liittyvän tehtävän. Ja pidetään sillä tavalla sitten ohjausryhmässä huoli siitä, että ihan konkreettisesti ne lihakset, jotka liikkuu ja ne käsiparit, jotka siellä koodaa tai konfaa, on juuri näiden oikeiden kyvykkyyksien koodaus- ja konfaustehtävissä. No, puhuttiin tuossa myös siitä, että kun me sitten lähdetään toteuttamaan tämmöistä monimutkaista ERPin kaltaista järjestelmää, niin myöskin sitä muutosta kannattaa ajaa palanen kerrallaan. Eli jos me ollaan esimerkiksi onnistuttu tämmöisen niin kuin järkevän, ketterän arkkitehtuurin, vaikka mikropalveluarkkitehtuurin tai muun tämmöisiin rajapintoihin perustuvan arkkitehtuurin keinoin ajamaan rinnakkain vanhaa ja uutta järjestelmää, niin totta kai joka kerta, kun meillä on joku uusi kyvykkyys olemassa, esimerkiksi Pareto-periaatteen avulla, MVP-ajattelun avulla toteutettu pienin elinkelpoinen kokonaisuus jostain uudesta ERP-kyvykkyydestä, tai jos meillä on vaikkapa jonkinlainen kriittinen parannus johonkin jo toteutettuun uuteen kyvykkyyteen käsillä, niin suunnitellaan etukäteen ne toimenpiteet, joilla me voidaan hallita tämmöistä muutosta. Et otetaan mukaan esimerkiksi bisneksestä jonkinlainen pilottiryhmä, eristetään se jollain tavalla. He voi vaikka valvotusti käyttää tätä uutta komponenttia. Ei haittaa, jos siinä on jonkinlaisia virheitä, jos se esimerkiksi ei ole tuotannossa vielä. Mutta joka tapauksessa yritetään jollain tavalla ihan konkreettisesti mitata, että mitä siellä tapahtuu. Yritetään tarkastella, että mitä niiden uusien ERP-komponenttien käyttöönotossa menee oikein tai mitä väärin, mitä meidän kannattaisi tehdä seuraavaksi, ollaanko me kulkemassa kohti meidän tavoitteita. Ja pidetään huoli siitä, että kaikki nämä opit, kaikki nämä tulokset on meidän ketterän ohjausryhmän hyödynnettävissä ja että ne voidaan jalkauttaa sitten, kun ruvetaan konseptoimaan meidän seuraavia ideoita. Puhutaan sitten tuosta virtauksesta vielä pikkasen. Kyllähän tämmöisissä niin kuin isoissa projekteissa, laajoissa hankkeissa on aina tärkeää olla niin kuin kirittämistä mukana. Että täytyy asettaa selkeitä tavoitteita ja täytyy pitää huoli siitä, että asiat etenevät. Mutta aika usein sitä näkee, että tässä tämmöisessä niin kuin tehtävien aloittamisessa ja yhtäaikaisen käynnissä olevan työn hallinnassa on puutteellista systematiikkaa. Eli ikään kuin asiat hoituu huutamalla, kirittämisellä ja toiveajattelulla. Ja mä pidän tätä kyllä todella huonona tapana johtaa hanketta. Ja pahimmassa tapauksessa se voi johtaa vaikka tämmöiseen hallitsemattomaan epäsynkroniaan. Ja kyllä tässä ERP-hankkeessa, niin kuin oikeastaan missä tahansa muussakin monimutkaisessa tekemisessä, paljon parempi tapa on asentaa liikennevalot sinne tekemisen eteen. Eli kun me ollaan järjestetty kaikki jonot ja me tiedetään, että mikä kussakin jonossa on se tärkein seuraava tehtävä, niin pidetään huoli siitä, että se meidän organisaatio, meidän tiimit eivät ota työn alle seuraavaa arvopakettia ennen kuin edellinen arvopaketti on valmistunut. Tähän totta kai tarvitaan jonkin verran tietoa, eli tarvitaan aika hyvä ymmärrys siitä, että mikä sen organisaation todellinen suorituskyky on. Eli siinä pitää ihan tiimitasolla ymmärtää, että paljonko niitä tehtäviä kykenee tekemään, paljonko tarvitaan vaikkapa jotain niin sanotusti löysää aikaa siihen, että voidaan ylläpitää hyvää laatua ja korjata bugeja. Ja ikään kuin suojellaan sitten näitä tiimejä siltä, että niillä ei tule liikaa tekemistä kerrallaan, joka johtaa sitten hutilointiin ja tämmöiseen epäsystemaattiseen työtapaan. Ja mielestäni muuten tämä esitys on suomeksi, mutta mielestäni tämä niin englanninkielinen sanonta, että stop starting and start finishing kuvastaa tätä aika hyvin. Et eihän meidän onnistumista mitata sillä, että kuinka monta asiaa me aloitettiin, vaan se mitataan sillä, että kuinka paljon me saatiin valmiiksi, nimenomaan niitä oikeita asioita. Ja kyllä tämä niin IMU-ohjauksen periaate, eli keskeneräisen työn hallitseminen systematiikalla, joka perustuu meidän tietoon todellisesta suorituskyvystä, on aidosti se paras tapa saada niitä tehtäviä aikaiseksi. Start finish. No, palataan sitten vielä tähän konseptointiin ja
Tänhän toi Teemu kävikin jo äsken läpi. Eli kyllä mäkin väitän ja olen samaa mieltä Teemun teesin kanssa siitä, että tämä oikeiden asioiden tekeminen on aidosti paljon tärkeämpää kuin asioiden tekeminen oikein. Et ihan yksinkertaisesti voisi ilmaista, että mieluummin sitä vaikka ryömii oikeaan suuntaan, kun kirmaa jouhevasti täysin päinvastaiseen suuntaan. Ja ehkä sitten, että miten tämmöisessä niin kuin monimutkaisessa ERP-hankkeessa sitä sisältötyötä voi tehdä hyvällä tavalla, että miten tämmöinen konseptointi onnistuu. Niin palataan tähän poikkitieteellisyyteen ja palataan myöskin tähän niin kuin muotoiluajatteluun, vähän tähän niin kuin tuplatimanttiajatteluun, jossa me ensin ymmärretään nykytila syvällisesti ja vasta sen perusteella ruvetaan määrittelemään sitten uusia ratkaisuja. Eli esimerkiksi tässä tapauksessa ymmärretään syvällisesti, että mitenkä se nykytilassa, vaikka meidän inventaarin hallinta siinä nykyisessä ERPissä toimii. Ja vasta sitten ruvetaan rakentelemaan niitä arvopaketteja, jotka vie meitä sitten uuden inventaarin hallinnan suuntaan. Ja tässä kaiken A ja O on poikkitieteellinen sisältötiimi. Ja niin kuin mä tuossa aiemmin esittelin tätä ERP-kanbania tai hanke-kanbania, jossa meillä on ikään kuin nämä omat uimaradat eri komponenteille tai eri kyvykkyyksille, niin yksi ihan toimiva käytännön menetelmä on perustaa tämmöinen poikkitieteellinen sisältötiimi kullekin uimaradalle. Ja mä en tiedä, onko teille tuttu tämmöinen tarina niin kuin siitä, että possu ja kana tekee yhdessä aamupalaa. Ja sehän on sille kanalle aika helppoa, kun se voi vaan suoltaa niitä munia ja pistetään niitä pannulle, mutta kun me halutaan pekonia, niin sen possun kankusta lähtee pala. Ja on tosi tärkeää, että näissä sisältötiimeissä me pitäydytään sitten niissä possuissa. Että vaikka esimerkiksi ohjausryhmässä voi olla mukana porukkaa vaan ottamassa vastaan raporttia tai tekemässä tai kontribuoimassa päätöksiin, niin kyllä sisältötiimissä pitää olla mukana ne oikeat tekijät. Ja jos puhutaan vaikka tämmöisestä monitoimittaja-ERP-hankkeesta, niin on ehdottoman tärkeää, että esimerkiksi toimittajien edustajat, senior dev, arkkitehtityyppiset roolit, on mukana näissä asianmukaisissa sisältötiimeissä, ikään kuin juonimassa niin kuin oman päänsä menoksi sitten niitä sisältöjä. Ja se meidän nykytilan ymmärryshän pohjautuu vahvasti tähän meidän kyvykkyysportfolioon. Eli ymmärretään, millaisia kyvykkyyksiä meillä siellä ERPissä on, mistä vanhasta kyvykkyydestä me ehkäpä halutaan asappina eroon ja minkälainen uusi kyvykkyys me halutaan tuoda sen tilalle. Muotoillaan konseptoinnin keinoin siitä arvopaketti ja tuupataan se sitten sinne meidän arvopakettiportfolioon, jota johdetaan tuossa just äsken katsellun arvopaketti-kanbanin keinoin. Eli kyllä se tässä ERP-hankkeessa niin kuin missä tahansa muussakin monimutkaisessa kehitystyössä hyvin konseptoitu sisältö mahdollistaa kehitystyön onnistumisen. Siinä ei voi onnistua ilman hyvää konseptointia, joka pohjautuu vankkaan ymmärrykseen nykytilasta. No ehkä sitten loppukaneettina vielä, että missä tavallaan organisaation täytyy sitten onnistua, että se pystyy taklaamaan ketterästi näitä monimutkaisia hankkeita. Ja kyllä mäkin väitän, että ne sisällöt on se kaikista tärkein. Ja me puhuttiin tässä siitä, että meidän täytyy pystyä pilkkomaan sisällöt pieniin eräkokoihin, eli noudattaa arvopakettiajattelua. Ja meidän täytyy ymmärtää ne sisällöt syvällisesti, eli konseptoida ne arvopaketit huolellisesti ja poikkitieteellisesti. No, jotta me saadaan ohjattua sitä hanketta järkevällä tavalla ja vietyä niitä arvopaketteja eteenpäin, me tarvitaan hyvät työkalut, jonkinlainen hankekanban ja hyvä ohjausryhmä sitä hankekanbania sitten perään katsomaan. IMU-ohjaus on ehdottomasti paras prinsiippi saada asioita aikaiseksi, stop starting and start finishing, ja sen IMU-ohjauksen ja sen oikean etenemisen mahdollistaa se, että meillä on jatkuvasti tieto siitä, että mikä on se tärkein seuraava tehtävä. No, puhuttiin myös viestinnästä ja tästä niin yhteisestä tilannekuvasta, ja kyllä se portfolion ohjausryhmäkin tässä tapauksessa on se kaikista tärkein taho, eli säännöllinen, läpinäkyvä foorumi, yhteinen tilannekuva ja kokonaisuuden hallinta, ja sitten niin kuin Teemu tuossa omassa esityksessäänkin mainitsi, niin semmoinen järkevä strateginen ajankäyttö, että osataan tehdä päätökset oikeaan aikaan, ja laitetaan sivuun se aika, mikä tarvitaan konseptointiin ja kehittämiseen. Ja tästäkin voi lukea lisää sitten tosiaan tuolla meidän kokonaisketterä.fi-verkkosivulla, että
tämä nyt oli tämmöinen pintaraapaisu, että parissakymmenessä minuutissa ei ERP-hankkeita suunnitella, mutta tässä ehkä jonkinlaisia avaimia sitten onnistumiseen. Kiitos Tuukka erinomaisesta esityksestä. Sellainen kysymys tuossa chatissa tuli, että ohjausryhmästä, että millaiset ne keskeiset roolit tai sidosryhmät, mitä siellä pitäisi olla edustettuna? Tuo oli hyvä kysymys ja usein kyllä mä väittäisin, että tämmöiset niin kuin ERP-hankkeet on niin kuin monitoimittajahankkeita ja niihin täytyy ehdottomasti osallistaa sitten vaikkapa niin kuin ICT-porukan lisäksi sidosryhmiä bisneksestä. Et meidän tulisi löytää tyypillisesti ICT-porukasta jonkinlaisia tämmöisiä niin kuin teknisen arkkitehtuurin handlaavia kavereita, sekä sitten ehkä tämmöisen niin kuin enterprise-arkkitehtuurin tai kyvykkyysarkkitehtuurin handlaavia kavereita, jotka niin kuin ymmärtää prosessien ja kyvykkyyksien päälle jopa enemmänkin kuin teknologian. Eli ehkä se niin kuin arkkitehtuurin merkitys siellä ihan ohjausryhmätasolla on nimenomaan ERP-hankkeessa äärimmäisen tärkeää. Ja kyllä meillä siellä on hyvä olla joku tämmöinen niin kuin the buck stops here-tyyppinen päätöksentekijä. Että tässä niin kuin muissakin hankkeissa niin eskalaatioiden suohon on helppo upota, eli semmoiset nopeat päätökset on tässäkin äärimmäisen tärkeitä. Eli ehkä mä tuohon sen tiivistäisin. Sisällön kannalta arkkitehtuuri ja kyvykäs jouheva päätöksenteko.